Ihmiskunnan suurin saavutus on lääketieteen kehitys. On uskomatonta, miten ihmiset voivat nyt elää kymmeniä vuosia pidempään kuin aiemmin. Lääketiede osaa parantaa lukuisia sairauksia, jotka vielä vähän aikaa sitten olivat hengenvaarallisia. Lääketieteen kehitys etenee sellaisella vauhdilla, että jopa alan ammattilaiset kamppailevat pysyäkseen mukana. Ja sama nopea kehitys näkyy myös tietotekniikassa ja tekoälyssä. Kysymys kuuluukin, miksi meidän ylipäätään pitää edelleenkin mennä fyysisesti lääkäriin saadaksemme lääkärin diagnoosin ja sitten hoitoa? Eikö lääkäreiden pitäisi 2020-luvulla pystyä tekemään tutkimukset etänä? Miksi lääkäri ei voisi kuunnella sydän-, keuhko- ja suolistoääniä etänä? Miksi lääkäri ei voisi tutkia kurkkua, korvia ja nenää etänä, tai tutkia silmiä ja ihoa, tai tehdä ultraäänitutkimuksia etänä? Hyviä kysymyksiä. Terveydenhuollon suurin ja kallein haaste on nimittäin edelleenkin potilaan tutkiminen. Lääkärin on tutkittava potilas diagnoosin ja hoidon määrittämiseksi. Pelkät chat- tai videovastaanotot eivät tähän riitä. Vai keksitkö, miten esimerkiksi sydän- ja keuhkoäänten kuunteleminen onnistuisi videovastaanotolla? Meillä on tähän ratkaisu. Olemme kehittäneet ensimmäisenä maailmassa luotettavan ja tehokkaan palvelun, jolla potilaan laaja tutkiminen onnistuu etänä. Palvelumme avulla lääkärin tutkimus voidaan hoitaa omalta kotisohvalta käsin tai työpaikalta tai apteekista tai mistä tahansa. Mitä potilaan etätutkimuksessa on sitten niin mullistavaa? Mullistamme kaikkien tunteman vanhan lääkärissä käynnin konseptin. Monet asiantuntijat ovat huomauttaneet, että itse asiassa lääkäreitä ei ole Suomessa eikä globaalisti liian vähän ja potilaita liikaa, vaan käytettävät tutkimus- ja hoitokeinot ovat vanhanaikaisia. Terveydenhuollon resurssit kohdistuvat epätaloudellisesti ja väärin. Nykyisillä välineillä hoidon saavutettavuus on huono. Kuluttajat haluavat käytön helppoutta, nopeutta ja mukavuutta ja terveydenhuollon ammattihenkilöstövarmuutta, luotettavuutta ja tehokkuutta. Kun lääkäriresurssit saadaan kohdennettua oikein, hoitoon pääsy nopeutuu myös näissä tilanteissa, joissa lääkärin fyysinen paikallaolo on välttämätöntä. Juuri tämän ongelman ratkaisu on käsissämme. Järjestelmällämme saadaan tuotettua lääkäripalvelua koska tahansa ja mistä tahansa, minne tahansa ja vaikutettua resurssien optimaaliseen kohdentamiseen. Otetaanpa muutama esimerkki, joista avautuu, mistä asiassa on kysymys. Maailmanlaajuisesti arvioidaan, että länsimaissa esiintyy vuosittain noin 700 miljoonaa korvatulehdusta alle 5-vuotiailla lapsilla. Tämä tekee korvatulehduksista yhden yleisimmistä lasten sairauksista, erityisesti pienillä lapsilla, joilla on kehittyvä immuunijärjestelmä. Mietitäänpä, kuinka moni äiti ja isä haluaa käyttää 73 Health-lääkäripalvelua, jolla korvakipuaan itkevän lapsen kanssa pääsee suoraan lääkärin korva- ja kurkkututkimukseen omalta sohvalta. Pakettiin kuuluva otoskooppi vain käteen ja yhteys etälääkäriin. Ei tarvitse pukea ja pakata lasta autoon, matkustaa liikenteessä, etsiä parkkipaikkaa, ilmoittautua ja odottaa itkevän lapsen kanssa jopa tunteja sairaita ihmisiä täynnä olevassa odotushuoneessa. Ja sitten lopulta kokea iloa ja masennusta samalla hetkellä, kun lääkäri pika kurkistaa lapsen korviin ja toteaa, että täällähän on korvatulehdus. Mitä sanot, kuinka moni äiti ja isä haluaa säästää lastaan ja itseään ja hoitaa tämän täysin etänä kotisohvalta? Jos vaikka vain joka 10. vanhempi haluaisi lapselleen etälääkärin korvatutkimuksen suoraan kotisohvalla, tämä tarkoittaisi potentiaalisesti vuosittain 70 miljoonaa 73 Health-etälääkärikäyntiä.
Maailman terveysjärjestön WHO:n mukaan akuutit hengitystieinfektiot, kuten flunssa ja keuhkokuume, ovat yleisimpiä sairauksia. WHO arvioi, että vuosittain noin miljardilla ihmisellä on hengitystieinfektioita, jotka johtavat yli 500 miljoonaan lääkärikäyntiin. Lisäksi esimerkiksi kurkkutulehdus, mukaan lukien bakteeri- ja virusperäiset infektiot, aiheuttaa satoja miljoonia lääkärikäyntejä vuosittain. Suomessa tehdään vuosittain noin 20 miljoonaa perusterveydenhuollon käyntiä, joista merkittävä osa liittyy hengitystieinfektioihin ja kurkkutulehduksiin. Mietipä, kuinka moni aamulla kurkkukivussa heräävä henkilö haluaa suoraan kotoaan käsin käyttää 73 Health -etälääkäripalvelua, jolla lääkäri pystyy tutkimaan kipeän kurkun ja korvat etänä, eikä tarvitse lähteä vastaanotolle jonottamaan. Pakettiin kuuluva stetoskooppi vain käteen ja yhteys etälääkäriin, joka tutkii kurkun ja kuuntelee keuhkot aivan samalla tavalla kuin tavallisella lääkärin vastaanotolla. Mitä sanot, jos naapurillasi olisi tällainen mahdollisuus perheessään? Haluaisitko myös sinä tarjota tämän omalle perheellesi? Jos vaikka vain 10% hengitystieinfektioista hoidettaisiin tällä tavalla, tarkoittaisi se potentiaalisesti vuosittain 50 miljoonaa 73 Health -etälääkärikäyntiä. Maailman terveysjärjestö WHO:n mukaan länsimaissa noin 262 miljoonaa ihmistä kärsii astmasta ja siihen liittyy vuosittain noin 400 000 kuolemaa. Astma- ja allergiaoireiden vuoksi tehdään arviolta 350 miljoonaa lääkärikäyntiä vuodessa. Pelkästään Suomessa on noin 350 000 astmaatikkoa, jotka käyvät lääkärissä vuosittain seurantakäynneillä tai pahenemisvaiheiden vuoksi. Mietipä, kuinka moni näistä henkilöistä haluaa käyttää 73 Health -etälääkäripalvelua, jolla lääkäriin pääsee etänä eikä tarvitse lähteä vastaanotolle jonottamaan. Mitä sanot, jos puolisollasi tai lapsellasi olisi astma tai paha allergia? Haluaisitko sinä helpottaa heidän elämäänsä siten, että lääkärikäynnit voitaisiin tehdä kotoa käsin koska tahansa? Jos vaikka vain 10% astma- ja allergiaoireiden tutkimisesta hoidettaisiin tällä tavalla, tarkoittaisi se potentiaalisesti vuosittain 35 miljoonaa 73 Health -etälääkärikäyntiä. Maailman terveysjärjestö WHO arvioi, että noin 1,28 miljardia ihmistä maailmanlaajuisesti kärsii kohonneesta verenpaineesta, ja heistä suurin osa käy lääkärissä vuosittain sen seurantaa varten. Suomessa verenpaineen mittaaminen on erittäin yleistä, koska korkea verenpaine eli hypertensio on merkittävä kansanterveysongelma. Arviot kertovat, että 100 000 suomalaiset kärsivät kohonneesta verenpaineesta ja suurin osa heistä käyvät lääkärissä sen seurantaa varten. Mietipä, kuinka moni haluaa käyttää 73 Health -etälääkäripalvelua, jolla lääkäri voi reaaliaikaisesti mitata verenpaineen, pulssin ja happisaturaation sekä kuunnella sydänäänet etänä ilman, että täytyy lähteä tätä varten vastaanotolle jonottamaan. Mitä sanot, jos isälläsi tai äidilläsi olisi verenpainetauti, hankkisitko hänelle tällaisen lääkärissä käynnin mahdollisuuden? Jos vaikka vain 10% korkean verenpaineen vuoksi tehdyistä lääkärikäynneistä hoidettaisiin tällä tavalla, tarkoittaisi se potentiaalisesti vuosittain 100 miljoonaa 73 Health -etälääkärikäyntiä. Nämä kaikki esimerkit ovat vain pieni pala siitä, mitä lääkärin etädiagnostiikka mahdollistaa muun muassa diabeteksen ja verenpainetaudin hoidossa, työterveydessä, kouluterveydenhuollossa, kotihoidossa ja ensiavussa. Palvelumme ei korvaa, vaan täydentää. Kyse on murroksesta myös terveydenhuollon toimintatavoissa ja resurssien kohdentamisessa. Tutkimustemme mukaan jopa 78% kaikista perusterveydenhuollon käynneistä voitaisiin hoitaa kehittämällämme teknologialla etänä. 73 Health -etälääkärikäyntien globaali vuosittainen kokonaispotentiaali lasketaan miljardeissa lääkärikäynneissä. Lääkärit arvioivat, että kysyntä tulee räjähtämään, kun jokainen haluaa 73 Health -etälääkäripalvelun kotiinsa.
Jos nykyisellään vain 10% oireita kokeneista ihmisistä on aiemmin ollut yhteydessä lääkäriin, on tästä mahdollisuus 10-kertaistaa kysyntä vaivattomuutta tarjoamalla ja samalla saavuttaa merkittäviä terveyshyötyjä. Lääkärikunnassa ollaan iloisia uusista hoitomahdollisuuksista. Toisaalta kuluttajien helposti saavutettavissa olevaa etädiagnostiikkaa myös pelätään. Tämä on normaalia, sillä muutamme totuttuja asetelmia ja toimintatapoja. Hyödyn saajana ovat potilaat, mutta myös koko terveydenhuoltojärjestelmä, lääkärikeskukset, lääkärit, hoitajat ja muut asiantuntijat. Tehokkaasti, nopeasti, ilman hurjia jonotusaikoja ja ennen kaikkea tieteellisen tarkasti ja huolellisesti. Voit tutustua tarkemmin liiketoimintaamme 73health.com-sivustolla. Muutetaan yhdessä maailmaa. Me olemme 73 Health, terveyden etädiagnostiikan edelläkävijä.